Tervetuloa viidenteen jaksoon videosäkkiä, eli ohjelmaa, jossa minä availen videosäkkejä ja puhun teille videoista. Avaruuteen matkustetaan tällä kertaa, koska me menemme todellakin katsomaan avaruudessa asuvia avaruusolioita, eli alienit ja muut avaruusmonsterit. Mä otin semmosia leffoja tähän käsittelyyn, mistä mä tykkään tosi paljon, koska avaruus science fiction kauhu ja nää yrkkielokuvat on ollut aina niinku sillain mulle lähellä, tosi lähellä sydäntä. Mutta niinku tässä on semmonen rajoitus, että niinku mä puhun tässä jaksossa vaan semmosista filmeistä, mitkä sijoittuvat sinä ollaan avaruudessa tai toisella planeetalla ja siellä on monsteri, joka jahtaa ihmisiä sitten. Se on niinku tämän kerran leffojen rajaus. Ja tietysti me puhumme nyt tietysti ensimmäisenä alienista. Ja tässä mulla on laatikollinen näitä Alien-leffoja. Ja mitäpä täältä löytyykään? Tietysti meillä on ensimmäisenä Alien! Oikeastaan filmi, mistä mä sain idean tehdä tämän videon. Mutta ei mennä välttämättä heti niin kuin asioiden edelle, vaan puhutaanpa ensin leffasta nimeltä It, Terror from Beyond the Space. Eli tässähän on kyseessä tämmönen 58 vuodelta oleva science fiction elokuva, amerikkalainen science fiction elokuva, missä oli sinne Marsiin menossa olevia astronautteja tai johonkin muuhun planeetalle menossa olevia astronautteja. Ne ottaa sieltä planeetalta kyytiin tämmöisen vahingossa tämmöisen monsteri. Se monsteri salamatkustaa näiden alukseen. Ja sitten kun ne on keskellä avaruutta, tämä monsteri alkaa jahtaa niitä täällä avaruusaluksessa, ja sitten loppufilmin ne yrittää pähkäillä, että mitenkäs helvetissä me päästään tästä paskanaamasta eroon täältä, että miten vitussa me saadaan tää tuhottua sitten, joo. Kuulostaako tutulta? No kyllähän se ehkä vähän kuulostaa, ja monessa eri kirjallisessa lähteessä tai dokumentissa on paljon verrattu näitä yhtäläisyyksiä tähän It, Terror from Beyond the Spacein ja Alienin välillä. No, siinä mielessä tämä on kuitenkin aikakautensa tuote, tämä It, Terror from Beyond the Space, eli tämä on hölmöfilmi ja tämä on tosi teknisesti kankea filmi. Ja monsterin te näette kun tässä heti kannessa, kuinka hieno se monsteri on. Tämä on semmoinen, että ilman Alienia tätä ei varmaan kukaan ehkä välttämättä muistaisi, mutta kieltämättä näissä on kyllä Alienin kanssa on paljon yhteisiä kohtauksia. Tässä on tosi kauan aikaa, kun mä oon tämän kattonut. Mä otin tämän itse asiassa tähän laatikkoon ihan viime hetkellä mukaan ihan sen takia, että tämä tuli mun mieleen vasta siinä ihan just ennen kuvauksia. Mä olisin halunnut kyllä katsoa tämän. Ja mun täytyy katsoa se tässä jossain vaiheessa. Mullahan on tässä Olive Filmsin Blu-ray on tässä nyt kädessä. Mä oon tää joskus ostanut 5 vuotta sitten. Ja kyllähän tää ihan hyvä science fiction on, että jos tämmöiset filmit yleensä, tämän aikakauden filmit yleensä kiinnostaa, niin pelkästään jo siis kuriositeettiarvon takia tää kannattaa kyllä katsoa sen, että kaikki vertaa sitä Alieniin. Ja ennen kuin mennään sitten vielä Alieniin, puhutaanpa hetki Carpenterin elokuvasta Dark Star. Eli tässähän on vähän samanlainen idea kuin Alienissa, eli tässä on avaruudessa oleva avaruusalus ja sen miehistä ottaa syystä tai toisesta ottaa kyyntiinsä tämmöisen avaruusolioon sitten ja se avaruusolio alkaa sitten tappaan tätä miehistöä. Eli kyseessä on tosiaan John Carpenterin ensimmäinen leffa ja vuodelta 1974. Mutta se, mikä tässä on myös merkittävä yhtymäkohta Alieniin, eli tähän Ridley Scottin filmiin, on tietysti se, että tämähän on Dan O'Bannonin käsikirjoittama. Eli Dan O'Bannon teki Alieniin yhdessä Ronald Shusettin kanssa ensimmäisen draftin. Että kyllähän sitä Walter Hill ja sitten David Giler muokkasi tämän Alienin kässäri ja sitten ilmeisesti aika rajustikin. Mutta pointti on siinä, että Dan O'Bannon keksi Alienin tämän Chessburster-sceneen ja sitten keksi tämän facehuggerin. Ne on semmoitteet asiat, mitä kässärissä ei muutettu, joten voi kyllä hyvälläkin omatunnolla
sanoo, että niin kuin kyllä Dan O'Bannon on aika kiinteästi kyllä Alien tämmöisen Loren isä, kyllä voi sanoa ihan helpostikin. No, itse Dark Star, niin tää, vaikka tämä idea on vähän tämmöinen kauhuelokuvamainen, tässä on tämä tämmöinen rantapallon näköinen avaruusmonsteri, mikä tappaa jengiä siellä aluksella, niin kyseessä ei kyllä ole mikään kauhuelokuva, vaan tämä on niin kuin ennen kaikkea tämmöinen crazy 60-luvun tai 70-luvun komedia. Selvästi niin kuin tässä on 60-luvun henkeä ja tämmöistä vähän hippimeininkiä on tässä leffassa. Tämäkin on filmi, minkä mä oon tosi kauan sitten kattonut, ja mä oon Carpenter-fani ja Dan O'Bannon-fani ja avaruuskifi-fani, mutta muistaakseni tämä nyt ei ole mikään kauhean hyvä filmi. Tämä komedia ei välttämättä sovi ehkä tämmöiseen, mutta en mä tiedä. Niin kuin tämä pitäisi ehkä katsoa uudestaan sitten vähän ehkä eri silmiin sitten, mutta niin kuin tiedätte, että tämmöinenkin leffa on olemassa. Tätä ei, niin ja tästä piti vielä sanota tästä Terror from Beyond the Space, tätä ei ole ikinä julkaistu Suomessa videolla. Tämä on saattanut olla ehkä elokuvateatterin levityksessä, mutta niin kuin ei ainakaan ole mitään videoformaattia, joten siis se tekstitystä suomeksi siinä on ainakaan virallisesti versiosta, missään versiosta turha kyllä hakea. Mutta niin tämä on suomalainen Future-filmin julkaiseman DVD, ja tämä alkaa olla vähän harvinainen tämä DVD. Tässä on näköjään sisältää kaksi versiota, Special Edition Cut 69 minuuttia ja leikkaamaton versio 83 minuuttia. Oho, en mä edes tiennyt, että minkä version mä oon tästä kattonut, mutta niin kuin, kuten huomaatte, kyseessä ei ole mikään älyttömän pitkä filmi kyllä. Joo, mutta semmonen on Dark Star, ja nyt me varmaan voidaankin sitten puhua tästä, mistä pitikin puhua, eli Alienistä, Alienistä, juu. Eli Alien, Ridley Scottin leffa vuodelta 79, mä oon varmaan aikaisemmin tästä jossain puhunut, ainakin me ollaan, no siis, aina, jos en mä oon videolla tässä puhunut, mä oon tosi ihmeissäni, mutta oon mä varmaan jostain laatikosta tämän unboxen, mutta en välttämättä ole tehnyt sille ehkä välttämättä oikeutta. Tässä on kyseessä kyllä mun yksi kaikkien aikojen lempileffoista, että niin mä muistan, mä näin tämän silloin joskus niin kuin ihan tiedäkö pikkunastikkana, mä olen todellakaan olisi pitänyt katsoa sitä, mutta niin kuin, siis mä vähän niin kuin, ehkä saa, tai siis mua ei niin kuin kontrolloitu tuolla, kun mä olin iskän tykönä, ei oikein kontrolloitu, mitä mä kattelin, sillä jostain syystä sattuu olemaan Alieni, jostain, mä en tiedä, se ei ollut mikään leffa-ihminen, että mistähän helvetistä oli edes saanut beta-nauhuri ja sitä otettuna Alieni, ei ole siis tää alkuperäinen versio, tämähän on siis ainoa vuokrakasetti, mitä tästä on julkaistu, mulla on tässä tämä uudempi myyntikasetti, mutta tässä on mun tietääkseni ainoat videot, mitä tästä on julkaistu. Niin niin kattelin niitä sitten aamuisin aina siinä sitten vähän salaa. Mulla oli semmoinen taktiikka, että mä kattelin tätä Alieniä, niin mä katsoin aina, siis mä tykkäsin ihan sikana siinä niin kuin alussa, kun ollaan vaan avaruudessa. Se on niin hyvin tehty nämä kaikki nämä, tiedätkö, avaruusalushommat ja nämä ja mitä kaikkea siinä tapahtuu, niin se on tosi mielenkiintoinen. Ja sitten kun ne menee sinne tehkö muukalaisten alukseen, niin sitten se hyppää vatsasta. Tai no, ei kun hyppää ensin munasta Kanen naamaa, ja sitten lopulta se hyppää sitten Kanen vatsasta ulos, tämä avaruuden örkki. Niin tämä oli aina niin kuin tosi semmoinen niin kuin vaikuttava kohtaus meikäläiselle. Että niin kuin, ja sitten mulla oli yleensä tekniikkana se, että kun siihen kohtauksen päästiin, kun oli vitun siisti, kun se hyppäsi mahasta, niin sit mä aina niin kuin lopetin siihen, että oi itse, no nyt. Tai sit mä niin kuin kelasin loppuun, koska mä en uskaltanut katsoa sitä siinä välissä. Että niin kuin semmonen on mun Alien tarina. Ja toisaalta, ootas nyt, mun täytyy hakea, mä jostain syystä unohdin tuossa laatikossa noin DVD:t ja 4K-versio. No niin, mennään hakemaan tosta. Joo, hei, mulla on nämä filmihyllyt, mä oon pistänyt näitä vähän uuteen uskoon, että täällä on uusi järjestys, kuinka hieno. Mä teen tästä vielä oman videon sitten, mutta niin kuin siitä myöhemmin. Nyt tässä huomaa, että täällä on Supertekniikan Betamax-video, nämä on Akai, VHS-nauri ja sitten nämä 4K-levyt on täällä. Oi, kyllä. Tekniikka kohtaa, Vintake kohtaa uuden siinä, ja sitten otetaan tästä Wi-Fi to Prometheus. Niin tosiaan joo, tässä on suosikkijulkaisu kyllä tästä
että tota Alienista ehdottomasti 4K-versio, Ultra HD, ja tota, jos teillä ei ole UHD-laitteita eikä mitään semmoista, niin tämä on tietysti resoluutio on 3800 jotain kertaa tämä, ja siinä missä VHS-resoluutio, mitä se on, 320 pikseliä tai jotain, että se kuvanlaatu on, kuvan niin kuin on, mitä mä nyt nopeasti lasken, parikymmentä kertaa tarkempi kuin VHS:ssä. Mutta se, mikä tekee tästä kannattavan päivityksen, siis jos sattu teillä olemaan tämä Alien Anthology Blu-ray-boksi, niin siis ehdottomasti tämä HDR-käsittely tässä. Eli Alien näyttää aivan vitun hyvältä HDR-käsittely. Ja jos te ette tiedä, mitä tarkoittaa HDR, se tarkoittaa sitä, että niin kuin High Dynamic Range, eli musta on tosi mustaa ja valkoinen on tosi valkoista, eli se niin kuin tuo siihen niin kuin tosi paljon kontrastia. Eli mä oon nähnyt tämän vitun Alienin varmasti niin kuin, siis kymmeniä kertoja elämässäni, mutta siis niin kuin mä näin tästä, kun mä kattelin tätä täällä UHD:lle, mä oon nyt tänne varmaan pari-kolme kertaa kattelut UHD:nä, vaikka tää nyt ei ole edes puolta vuotta ollut mulla, niin löydän sitä kuvasta niin kuin paljon uusia juttuja, etenkin niistä, kun se kamera sillä niin kuin pannaa hitaasti siellä käytäviä, autoja käytäviä, niin sitä kuvasta löytyy aina uusia yksityiskohtia. Se on perhänä sentään, se on makeeta, kun on tällainen suosikkifilmi, niin nähdä se tässä niin kuin upeassa uudessa formaatissa kyllä. Se siitä myyntipuheesta. Kaikki tietää Alienin. Kaikki sen on nähnyt. Mun ei juonta tarvitse sen enempää avata, mutta sanotaan näiltä yksi parhaista leffoista, mitä olen ikinä nähnyt. Ja vitun jees. Supersäkis! Oi, saatanan perkele! Mä oon pihdannut tätä niin kauan. Tämä on ollut koko ajan tuossa videokasassa mun takana, eli niin kuin ohjelmassa käsiteltävät filmit, mitä tuossa on, huomaat tätä kasa, jos se on tarkkasilmäisiä katsoja, niin kasa on huomattavasti pienentynyt, koska mä otin tässä näitä mitä mä oon pihdannut tässä, niin otin niitä sinne, mutta Aliens on semmonen, mitä mä en ole aikaisemmin unboxerissa tai videosäkissä käsitellyt, koska tää on ollut yksi semmonen leffa, mikä on, tai kasetti, mikä on ollut pitkään mun hakusessa, eli Showtimein vuokrakasetti elokuvasta Aliens Paluu. Joo, eli miksi tää sitten on ollut, koska niinku, tässä on niinku tosi tämmösiä nostalgisia muistoja tulee nimenomaan tästä Aliens Paluu. No tietysti tosta Alien ensimmäisestä, mutta varsinkin tästä, koska niinku, tää on just tää samainen kasetti, tää niinku tämmönen hieno, tää, no mikä tämmönen Alien pesä tausta on tuolla, ja tää tarina täällä takakannessa. Ja kaikki niin kuin nämä on hienoa. Tässä muuten sanotaan, että tässä kannentekijä väittää muuten, että George Cameronin jatko-osa on toiminnallisin post-trumpulainen trendiraina. Kuka on George Cameron? Who the fuck is George Cameron? Niin onkohan täällä nyt mennyt George Lucas ja James Cameron sekaisin tällä Ilta-Sanomat 8.11.1986. Holy shit, nyt on muuten, kun mä nauhoitan tätä, nyt on 8.9.2019, eli motherfucker, 33 vuotta myöhemmin joku asshole YouTubessa puhuu mitä tää oli kirjoittanut Ilta-Sanomiin vuonna 86. Aikamoinen yhteen sattuma, perkeili. Eli George Cameron on mainittu 33 vuotta sitten Ilta-Sanomissa, ja sehän on päin helvettiä. Mutta joo, niin tosiaan se, mitä olin selittämässä, tämä kasetti on nimenomaan, täällä lukee K-18 valtion elokuvatarkasta, mutta harmi kyllä täällä sisällä on K-16 nauha, eli tämä on ymmärtääkseni, tämä on vielä varmistamaton fakta, mutta niin kuin mä uskoisin näin, että tämä K-18-versio Aliensista Showtimein vuokrakasettina on leikkaamaton. Mutta koska niin kuin Showtime noudatti aika pitkälti valtion elokuvatarkastaman päätöksiä, ja koska K-18-versio elokuvateatterissa Aliensista oli leikkaamaton, niin mä en näe mitään syytä, miksi Showtime olisi leikannut sitä. Mutta sitten tietysti tämä K-16-versio, niin tämä on niinku oikein tosiaan mummujen leikkaama. Siis tästä on niinku leikattu myös niin, siis semmoisia, kun Alien avaa suunsa ja sieltä valuu limaa se.
niin niitäkin on pakko mennyt leikkaa. Ja sitten se on leikattu kokonaan pois, missä Bishop vedetään kahtia. Ja niin, jopa se, kun ne vittu Bishop, kun se vetää sillä puukolla, tiedätkö, niin kuin sormien välistä Bill Buxtonia, niin sekin on leikattu kokonaan tässä. Että ei siis... Se on 5 minuuttia leikattu tää K16-versio, että tätä en suosittelisi kyllä katsottavaksi, mutta niin kun, kuriositeettina kyllä, mutta sen takia miksi mä halusin tän on se, että niin kun, hyllyssä tää on upea ja hieno nostalginen muisto. Ja niin kun sitä mun piti sanoa, että tää on ollut silleen mulle tärkeä filmi. Mä muistan, että mun yksi kaveri oli tulossa meille yöksi ja vuosi oli varmaan 89 tai jotain, 80. 8 ehkä mahdollisesti, ja mä menin videovuokraamoon, sillä meidän äiti meni vuokraan sen, mutta mä niin kuin näytin sillä lailla, tiedätkö, että kävelin siinä lasten filmihyllyyn, ja sitten mä niin kuin osoitin, niin kuin, otetaan toi niin kuin Alien, sitten mä kävelin videovuokraamosta pois, että meidän äiti meni vuokraan sen, koska siis sen tää oli idea se, että, niin kuin, että ei sanota, että niin kuin, mulla ei ole ikää, ei, mutta tää oli pakko nähdä, ja eikä sillä lailla, ei meillä sillä lailla ikärajoista välitetty, ja siis kyllä tän nyt Alien, siis onhan nyt tämä on jännä kyllä, mutta niin kuin, ja sä varmaan pelkää, että nämä painajaisia, mutta kyllä sä selviät siitä. Ja hei, niin kuin joku Alien-filmi, niin ei se nyt, siis jos sinne ammuskellaan avaruudessa alieneen, niin kuka sen nyt voisi ottaa tosissaan? Että niin kuin astetta jännempi lasten filmi kyllä minun mielestäni. Ja jos mulla olisi oma elokuvatarkastamon, niin mä voisin antaa ehkä suosituriikäraja 12 vuotta vanhempien kanssa 9 vuotta sitten. Antaisin kyllä Aliensillä kyllä, ihan hyvin voi katsoa. Tämä on hyvä filmi kyllä. Ehdottomasti, jos itse leffoista puhuu, vaikka niin kuin kaikki nyt varmaan tietää, minkälainen on Aliens, mutta niin kuin, jos leffasta itse puhuu, niin, niin yksi, ehkä, kenties ehkä maailman paras jatko-osa filmille. Nämä on täysin erilaisia leffoja, tämä ja Alieni, että niin kuin, täysin erilaisia leffoja, mutta niin kuin kuitenkin se että... Niin kuin, vähän sama, mikä oli Terminator 1 ja Terminator 2, eli Terminator 1 on vähän enemmän sellainen kauhufilmi, Terminator 2 on ennen kaikkea hyvä toiminta-elokuva, vähän niin kuin Aliens, kauhufilmi, Alien 1 ja Aliens on ennen kaikkea toiminta-elokuva. Ja ihan vitun hyvin tehty toiminta-elokuva, että uskomatta, siis niin, onko se $16 miljoonaa, mikä siihen aikaan edes ei ollut mikään iso filmin budjetti, niin mitä jälkeä on James Cameron ja se työryhmä saanut aikaan? Siis niin kuin tämä Alieni, lopun Alien kuningatar, se on edelleen mun mielestä niin kuin paras leffamonsteri, mitä mä oon ikinä missään filmissä nähnyt. Se kaikki, miten se toimii, ja siis niin kuin, siis tää taistelu, kun Sigourney Weaver on Ripley, siis on tuolla sen robottipuvun, tai se mikä se semmonen Valker-puvun sisällä, ja tappelee Alien Queenia vastaan, niin siis mä vieläkin jaksan innostua sitä samalla lailla kuin silloin joskus pentuna, kun sen näki, niin mä oon, että miten tää voi olla, näin hyvää settiä tämä. Uskomattoman hienoa settiä kyllä, että niin kun helvetin hyvää kamaa. Hei, mun piti vielä lukea tästä Alien 8, tää on niinku jotenkin typerä tää takakansi tässä. Mitä se sanotaan, että avaruusalus on matkalla takaisin maahan pitkän lennon jälkeen. Miehistö on erehdyksessä laskenut vieraalle planeetalle. Planeetta osoittautuu vihollisen asuttamaksi ja kummallinen olio imeytyy erään miehistön jäsenen kasvoihin. Miten niin imeytyy se hyppä? Aluksessa olio irrottautuu otteestaan, mutta rauha ei säily. Okei, rauha ei säily. Astronautti on juuri ehtinyt toipua, kun olio muistuttaa jälleen itsestään, tarrautumalla tällä kertaa astronautin vatsaan, josta käsin se uhkaa miehistöä. Avaruudessa kukaan ei kuule huutoa. Se niin kuin, miten niin tarrautuu vatsaan ja sieltäkään uhkaa aluksen miehistö. Mitähän tämä on poltellut tämä takakannen teksti, kun se on ideoinut tämän tekstin. Niin, mitähän se on poltellut? En tiedä. Mutta joo, Alienin tämä varmasti tämän kasetin löytää nykyään ehkä 20-30 €. Kyllähän tätä näkyy aika usein liikenteessä. Mutta tätä mä sain kyllä metsästää tosi kauan tätä Aliensia. Ja siis harmi, kun se ei ollut tämä K18-versio, mutta toisaalta tämä on hauska tämä leikattu versio kanssa myös. Ja mulla muuten oli Alienistä myös tämä Aliensista, siis tämä Showtimein myyntikasetti oli tässä samassa, että
No, mitähän näiden myyntikasettiversioiden arvo on varmaan ehkä viitosen. Siellä muuten joku oli siellä mun harvinaisten VHS-DVD, tai VHS-lasetis Betamax palstalla oli pistänyt tämän myyntiin 30. Ei todellakaan ole. Siis näistä myyntikasetteista ehkä joku voi vitosen maksaa, ja nekin on tämmöisiä himokeräilijöitä, minkä pitää saada kaikki versiot. Tämän mä muuten ostin Tampereen 5 tähden leffadivarista Aliens paluun, mutta niin kuin joku sika oli nauhoittanut tämän, sen päälle. Ruotsin televisiosta tulee versio, eli tässä oli ruotsinkielinen tekstitys ja niin kuin nauhoitettu, ilmeisesti leikkaamaton versio haluttu siihen päälle, mutta mä olisin halunnut se leikatun version nähdä, koska niin kuin tämä on ilmeisesti eri lailla tämä myyntikasetti leikattu, eli tässä näkyy se Bishopin puukkoleikki näkyy kunnolla, mutta niin kuin ilmeisesti se on vähemmän leikattu tämä myyntikasetti kuin tämä, joten mä olisin halunnut sen, mutta kenties tämä tulee joskus varmaan vastaan. Ei näkään kyllä niin kauhean yleisiä nämä myyntikasetit. Ehkä tämä vitosen arvio, mä en kyllä keksi, että kuka näitä keräisi, mutta niin kuin, en mä tiedä, voi olla, että ehkä niilläkin on kysyntää sitten tässä Aliensissä. Että niin kuin aivan huippuhyviä leffoja. Ja otetaan tähän loppukevennykseen vielä Prometheus. Mulla ei edes oo sitä Alien Covenanttia. Mutta jos puhutaan Prometeuksesta, niin vittu mitä paskaa, niin kuin ihan oikeesti. Miksi mulla edes on tää, niin kuin siis Prequel Alienin, niin kuin siis Prequel My Ass, niin kuin tää filmi ei edes tiedä. Tää ei edes tiedä, onko se Prequel, vaan mitä se yrittää tehdä, niin kuin siis aivan vitun perseistä saatana tää. Ummama. Mutta joo, Alien Covenant, se on vielä huonompi. Alien Covenant, mä oon sen vaan kerran nähnyt elokuvateatterissa ja vittu se oli perseistä. Että mä en välttämättä halua katsoa niin kuin sitten enää koskaan kyllä. Mutta joo, hei, tämmösiä alieneitä oli tällä kertaa. Ja niin katsotaan sitten ensi kerralla jatketaan laatikon perkaamista. Mennään niihin Alien-klooneihin sitten. Mutta katsotaan nyt vielä vähän katsojapalautetta. No niin, Antti Ikonen sanoo, olisi ehdotus Marsosen pikkujoululiveen. Jouluaiset kauhufilmit, ei yhtään huonompi ehdotus. Mä vähän tuossa Karro ja Raulin kanssa alustavasti puhuin, että vedettäisikö joku live, mutta katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. T-peli sanoo, Raahe City, no siellähän se on kuule tuolla Suomi neidon kainalossa. About. Tiesitkös muuten, sanoo parasta asia. T2 3D Battle Across the Time on Gary Goddardin eli Masters of the Universe-leffan ohjaajan suunnittelemme kautta kirjoittama elämys. En tiennyt, mä ajattelin, että se on ton James Cameronin, koska niin kun mun mielestä mä oon nähnyt tämän backstage-hommia sieltä, että niin kun James Cameron oli niin kun siellä puikoissa, mutta hei, tää oli mulle ihan uutta tietoa kyllä. Toivo Kallio, oho, että voikin ihminen olla jostain elokuvaesteettisestä asiasta eri mieltä. Mä inhoan stop motion yhdistämästä live action kuvaan. Mä en siedä tehostekuvia, jotka on stop motionin varassa. Mulle kävi kaiken lisäksi sillä tavalla, että T2 Jurassic Park ennen Terminatoria, että näin T2. Ja molemmat on vielä monta kertaa ennen ykköstä. Okei, pitkä juttu, mä nyt ohjelman pituuden kannalta mä lyhennän. Mä vastaan näihin kahteen ensimmäinen. No, siis mulla on täysin eri näkemys tästä stop motionista kyllä. Siis mun mielestä se Terminatorin liike tuossa niin kun siinä lopussa, se on niin kun tosi jotenkin painajaismaista, niin kuin mä selitin siinä livessä, ja se toimii mulle kyllä hyvä. Sä et varmaan Toivo tykkää myöskään Ray Harryhausenin leffoista, mitä mun mielestä ne on tosi hienoja elämyksiä kyllä. Ne on niitä parhaimpia erikoistehosteita, ne luurankoarmeita ja tämmöiset. Niissä on semmoinen niin kun joku mystinen tunne. Mutta siis joo, mä ymmärrän, jos sä oot nähnyt T2 ennen ensimmäistä, niin se saattaa kyllä tuntua sitten aika leimeltä, koska sulla on ihan erilaiset odotukset siihen sitten on siinä, niin ymmärrän kyllä hyvin. Jees, sitten Jyri Laaksonen sanoo, ite en pidä Genesystä huonoimpana jatkoisena, eli Hoito kutsuu. No juu, kyllä, suosittelen. Jyri Laaksonen myös sanoo, mä en juo viinejä, mutta toi mitä sä juot on munkin mielestä hyvä. No sitten, ei tarvitse mennä hoitoon, perun puheen. Joo, sitten
Marko Vuorinen katsoo termiksissä vaan arskaa. Jos on arska, on hyvä. Pitäisi olla sellainen moodi levyllä, että näkis vain ne kohdat, missä on arska. Dark Fateissa on arska. Täytyy katsoa se. No, mitä pidit, Marko? Mitä pidit Dark Fateista, jos olet vielä sen jo katsonut? Eilen kävin katsomassa, oisku 10 sanoo, uuden Terminator-leffan, ja ei siitä sen enempää 3 pistettä, mutta on aivan käsittämätöntä, että nykytekniikalla ei saada tehtyä yhtään oikeasti hyvää Terminator-leffaa. Mä oon aivan samaa mieltä, että mikähän vittu, ja hei, tää pähtee niinku moneen muuhunkin elokuvaan, että mikähän vittu siinä on, mikä vittu siinä on, että niinku ennen kuin tehtiin CGI ja kuvattiin digitaalisen, niin mikähän siinä on, että niinku, tiedätkö, leffat vaan näytti parempaa, ne on paremmin tehty, koska niinku se siinä on, että niinku, niillä ei ollut muuta vaihtoehtoa kuin tehdä ne oikeasti. Me piti miettiä, että niinku miltä, miten me oikeasti tehdään, että koska ne ei pysty tekemään joka vitun ikistä kohtausta ja erikoistehosta, että ne ei pysty niinku tekemään sitä CGI:nä. Se on, niinku se on niinku se juttu, että minkä takia nämä nykyaikaiset leffat näyttää huonommalta. Se liippuu aivan siitä, kuka tekee ne mikä lafka tekee special effectit ja niinku useimmiten se on niinku halvimmalla tehty. Ja niinku, ne näyttää paskalta, mutta niinku, hei, voitko sä syyttää Hollywoodia, koska niinku, vittu... Et, siis, ne tekee semmoisia elokuvia, mitä ihmiset käy katsomassa. Ja kun niin ihmiset käy niitä katsomassa huolimatta niin kuin huonoista tehosteista, niin ei niillä ole mitään väliä sille. Ne saa sen leffa halvemmalla tehtyä ja ihmiset käy sitä katsomassa. Ja sitten myös tässä on syypäänä tämmöinen Marvel superhero, tämmöinen niin kuin odotusten niin kuin kasvaminen. Tiedätkö, että joka elokuva pitää olla spektaakkeli. Joka vitun elokuva pitää sisältää vähintään yhden suurkaupungin räjähtämisen tai tuhoutumisen, pilvenpiirtäjien sortumisen. Ja nämä on semmoisia juttuja, mitä ei välttämättä oikeasti pysty kuvaamaan, joten ylenpalttinen spektaakkelisuus, niin se on mun mielestä niinku kans yksi helvetin hyvä syy, että minkä takia nykyfilmit on paskoja pääasiassa säätä. Siksi mä tykkäsin Ramposta, se oli semmoinen pienen idean tarina, tiedätkö? Ja myöskin, että niinku, tää Terminator, siinä mielessä mä olin ihan tyytyväinen, että siinä ei ollut mikään niinku ultimate supertaistelu kyseessä siinä lopussa, vaan niin kuin nyt niin kuin tosiaan oli kyse siitä, että ne haluaa tuhota sen yhden robotin, yhden sakelin peltipää. No niin, tulipas tästä pieni tai pitkä höpötys, mutta niin kuin, joo. Yksi vielä. Anni Rose sanoo, olen saanut paljon haukkuja huonosta elokuvamaustani, vaikkakin pidän omaa makuani varsin kulinaristisena. Esim. Apocalypse Now oli itselle sellaista tajunnan räjäyttävää loskaa. Katsoin samana päivänä teatteri- että Redux-versiot ja totesinkin, että puoli pinnaa oli teatteri parempi. Halusin pitää tästä klassikosta, mutta vitturalla kun en vaan pysty. Read more. Okei, mitä se vielä sanoo? Se loppukin siihen. No, siis niin kuin esim. Apocalypse Now oli itse asiassa sellaista tajunnan räjäyttävää loskaa. No, eikä se huono, siis ymmärretäks mä oikein, että sun mielestä Apocalypse Now oli huono, koska niin kuin, jos sä samana päivänä katot 2 eri versioa, niin eikä se täysin huono voi olla, niin kuin näin mä ainakaan ymmärrän. Ja muuten, by the way, oot väärässä, Apocalypse Now millä tahansa versiona on aivan vitunmoinen mestari. Jos aion myös heti mennä katsomaan tämän, mikä tämä on, Definitive Cut, mikä tulee nyt rajoitetulle teatterikierrokselle tänne elokuvateatteriin. Mennäänkö porukalla katsomaan sitten? Anni Rose lähtee katsomaan sitäkin versio. Yes. No niin, hei, siinä oli tämän verran tämänkertaiset jaksot. Tämä menikin, miten mä sain niinku kahdesta leffasta näin helvetin pitkän puheen pidettyä, niin kun nyt meni jo tosi pitkäksi tämäkin. Mutta niin kun, ensi viikolla jatketaan avaruusmonsterilaatikkoa, että siellä on paljon paljon herkkua, paljon semmoista niin kun, mitä varmaan ehkä monikaan ei välttämättä tiedä, mutta niin kun, pysytään edelleen avaruudessa ja pysytään edelleen monstereissa, eli tulkaahan seuraavalla kerralla sitten myös kuvioihin. Ja hei, uusi ohjelma, tämä mulla on se englanninkielinen kanava, joka kaikki varmasti on siellä kotikatsomassa jo tilannut, linkki varmaan jo löytyy jostain tästä, mutta sen lisäksi niin kuin ensi keskiviikoksi mä ajattelin, mä teen kuvaan erikseen mail callin, koska niin kuin mä ajattelin vähän niin kuin jakaa näitä eri sekvensseihin, niin tällainen mail call ajattelin ensi keskiviikkona sitten pistää, koska paljon on tullut semmoista kamaa postissa, mitä ei välttämättä, se ei välttämättä sovi mihinkään, tiedätkö, tiettyyn aiheeseen, paitsi mail call -aiheeseen, joten come back!
on next Wednesday. See you next Wednesday, sanotaan näin. Okei, okay. Ja hei, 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 vittu, menkää katsoa, menkää sinne videospaceen tosiaan selaamaan näitä hienoja filmejä, niin saatte rauhassa niitä selailla, koska siellä on kaikki maailman leffat, no ei ihan vielä, mutta niin kuin, tulkaapa sinne katsomaan ja jeesakkaa sinne kaiken maailman tiedon syöttämisessä, koska kuka tahansa voi syöttää sinne uutta tietoa. Kiitoksia kaikille katsojille, kiitoksia todella paljon, ja palataan uusiin juttuihin sitten niin kuin seuraavalla kerralla. Olkaahan ihmisiksi, moro!